Niin, tässä ollaan nyt siinä osuudessa, mitä on kolmella edelliselläkin kerralla ollut, eli että keskustellaan näiden aamupäivän alustusten virittämänä ja vähän eteenpäin. Eli ajatus on tässä ottaa pari käytännön esimerkkiä. Hetkinen, kun saadaan nämä Wimpstagit paikalleen. Käytännön elämästä ja keskustella sitten tosiaan niin kuin eteenpäin ja katsoa sitten, miten luontevasti tätä keskustelua riittää. Tämä jotenkin mun näkökulmasta tässä tai semmoinen kokemus tässä vaikutelma on tullut, että tämä ehkä näistä teemoista on semmoinen ollut semmoinen, miten se sanoisi, laajin ja ehkä alussa olevin kenties, koska jos ei hirveän voimakasta käytännön kokemusta välttämättä ole samassa määrin kuin voi olla tällä väärässäkin, mutta tämmöinen vaikutelma on tullut. Ja toisaalta tämähän on hyvä tilanne, niin kuin tuosta aamupäivänkin keskustelusta nähtiin, että keskustelu on vapaata ja avointa ja herättää monenlaisia ajatuksia. Ainakin mulle tuli montakin teemaa esille. Ehkä yksi keskeinen käsitys jotenkin ymmärtää, että tässä on tästä lapsi- ja perhetyön tai lasten ja perhetyön hyvinvoinnin tämmöistä kokonaisvoimavaran näkökulman kehittämisestä kysymys. Ja nyt on erilaisia menetelmiä ja työkaluja, joiden kautta siihen pyritään sitten etenemään. Ja nyt tänään sitten puhutaan tästä lapsibudjetoinnista. Ja siitä on kuultu esimerkkejä. No tehdäänpä niin, että otetaanpa ensiksi tänne aina tässä Puimalassa otetaan. Puimala on siis tämmöinen dialoginen työpajamalli ja otetaan tämmöinen esilaulaja mukaan tänne ensiksi ja kysytään, että onko Oulu. Oulu, tervetuloa Oulu paikalle. Me toimitaan liturgina. Me toimitaan tämmöisenä virittäjinä sitten. No niin, kiitos. No niin, kukas sä olet ja voisiko vähän kertoa, että minkälainen näkökulma sulla tähän asiaan on? No niin, eli olen tosiaan Oulusta ja sivistys- ja kulttuuripalveluiden controller. Ja controller nimikkeenä, jos ei ole kaikille tuttu, niin talouspuolen asioita tosiaan hoidan. Ja olen tullut tähän hankkeeseen itse asiassa noin kuukausi sitten aika semmoisella kiireaikataululla, mutta sitten elämänkaarilaskenta on mulle tuttu sitten jo vähän pidemmältä ajalta. Joo, niin se, mikä se nimi oli? Karitamäki. Karita. Unohinko sanoa? No niin, mä muistan. Joo, no niin minkälaisia kokemuksia siellä sulla on ja onko se semmoista asioita, joista sä oot innostunut tässä? No siis, mitä tänä aamuna tässä on kuunnellut näitä keskusteluita ja eri ihmisten puolituntisia näistä asioista, niin on kyllä tosi mielenkiintoista ja itsellä herännyt paljon kysymyksiä, mutta myös huolenaiheita. Ja tosiaan meillä Oulussa on tehty tätä elämänkaarilaskentaa vuodesta 2014 lähtien. Siinä tosiaan järjestellään sivistys- ja kulttuuripalveluiden kustannukset lapsiin ja nuoriin, sitä työikäisiin ja ikäihmisiin. Ja sitten myös tarkastellaan niitä vihreiden, keltaisten ja punaisten kustannusten näkökulmista. Ja aika hyvin tavallaan tällä hetkellä pystytään jakamaan ne kustannukset noihin väreihin ja sitten ikäryhmiin myöskin, mutta sitten meiltä puuttuu sellainen vaikuttavuuden arviointi sitten, että jos on sijoitettu jonnekin euroja, niin miten me voidaan sitten todentaa sitä, että onko sitä ollut hyötyä. Ja nyt tässä kun tehdään tätä palvelupakettimallia, niin sillä varmastikin saadaan sitten niitä meidän palveluita enemmän läpinäkyväksi ja vertailukelpoisiksi sitten muiden vastaavien
kuntien palveluiden kanssa. Mutta sitten mua kyllä huolestuttaa vielä siinä se, että miten me sitten sitä voidaan vertailla keskenään ja miten esimerkiksi sitten kuntien ja maakuntien välillä sitten tämä tieto vaihtuu. Että onko sillä kuntien toiminnalla hyötyä sitten? Ja halutaanko me kuntana enää sitten panostaa tavallaan niihin palveluihin, mitkä meille jää? Siinä lyhyesti. Niin, se oli semmoisia innostuksen aiheita. Oliko sulla se, voisiko sä kuvata niitä vähän tarkemmin, että tämä ikäryhmä, ymmärsikö mä oikein, että tämä ikäryhmäanalyysi toimii ja no, voisiko sä vähän tarkentaa näitä värejäkin näin ulkopuolisille? Joo, eli tosiaan meillä on sillä tavalla, että nämä vihreät kustannukset on varhaiskasvatuksen, sitten perusopetuksen, liikunnan, kulttuuri- ja lukiopalveluiden sellaisten lasten ja nuorten kustannuksia, kenellä ei ole mitään ongelmia. Sitten keltaiset kustannukset on puolestaan niitä varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen kustannuksia, joissa lapsilla on sitten todettu joku tämmöinen erityisen tai tehostetun tuen tarve. Ja me seurataan niitä ihan niin kuin lapsimäärittäin, eli saadaan tietoa sitten nämä lapset ja oppilaat meidän järjestelmästä. Sitten punaisiin kustannuksiin meillä jaotellaan sairaalakoulu ainoastaan. Mutta tämäkin on sitten vähän mielenkiintoinen käsite siinä mielessä, että tavallaan kun tämä on tehty yhteistyössä hyvinvointipalveluiden kanssa tämä väreihin jako, niin periaatteessa meillä on suuri osa kustannuksista on vihreitä ja sitten hyvinvointipalveluissa taas vastaavasti punaisia. Mutta jos me haluttaisiin tarkastella enemmän sitä sikutasolla, niin periaatteessa meillä voisi olla myös muitakin punaisia kustannuksia kuin pelkästään se sairaalakoulu. Että se näkökulma niin kuin siinä pitäisi huomioida. Joo. Niin, miten jos vertaat siihen aikaisempaan, sulla on kuitenkin kokemusta, niin mitä lisäarvoa tämä on tuonut teille? No tietystikin, että on vähän ehkä päästy porautumaan niihin tekijöihin, että miten meillä on eurot liikkunut siellä eri ikäryhmiä sitten näiden värejen välillä, mutta mun mielestä kyllä edelleenkin hieman heikonlaisesti, että tarvittaisiin sitä lisäanalysointia sitten. Ja sitten esimerkiksi, jos ajatellaan meidän vihreitä kustannuksia kulttuuripalveluiden ja liikuntapalveluiden kustannuksia, niin me ei pystytä niitä hirveän helposti jakamaan esimerkiksi lapsiin ja nuoriin työikäisiä ikäihmisiä sen takia, että eihän meillä tavallaan kukaan voi olla tuolla hiihtoladun varrella niin kuin mittaamassa sitä, että onko sä lapsi vai nuoria sillä tavalla, että jos me sijoitetaan niihin liikuntapalveluihin, niin miten me saadaan sitten tietoa se, että siitä on oikeasti ollut hyötyä sille lapselle tai nuorelle vaikka. Joo, Paula. Niin, semmoinen kysymys vaan heräsi, kun te totesitte, että tuo vaikuttavuuden arviointi on kovin vaikeaa. Näin käytössä on haasteellista, mutta puhuu ongelmista ja vaikeuksista. Mutta oletteko te keskustellut siitä, että kun teillä on varmasti aika hyvä näppituntuma siitä, että mitä se vaikuttavuus on, että monta kertaa se, että jos ihmisiltä oikeasti kysytään, että mikä ihmistä auttaisi, niillä on hyvä näkemys, mutta sitten kun pitää ikään kuin viranomaisena tai niin kuin tehdä sitä näkyväksi muuta, niin se ei pukeudu siihen muotoon. Hmm. Joku talousjohtaja sanoi tuossa töissä, että ihmiskokeet on tärkeitä, eli hänelle se merkitsi sitä, että mitä ihmisille tapahtuu, kun me tehdään näitä juttuja. Hmm. Onko teillä virinnyt tämmöisiä, ymmärsitkö, mitä mä ajan tässä takaa? Joo, siis ymmärsin ehdottomasti. Tietysti kun mä oon talouspuolella töissä, niin en nyt ihan tasan tarkkaan voi niinku tietää, että mitä tuolla toiminnassa tapahtuu, mutta tämmöinen näppituntuma kyllä on siitä, että aivan liian vähän on vuoropuhetta tavallaan sitten niiden meidän palvelukäyttäjien ja toiminnan kanssa sitten. Et sitä saisi olla enemmän. Vastasinko? Niin, mä vaan koitan hakea sitä, että mistä päästä se voisi löytyä. No varmastikin sieltä palvelun käyttäjistä. Sieltähän se pitäisi tulla se viesti. Joo, tässä yksi kysymys, mitä mä huomasin pohtivani niin tuossa aamupäivän aikana, on sitten, että nyt tietoa tulee niin kuin lisää. Ja sitä, vaikka siinä nyt on teilläkin niin kuin sitten haasteita sen niin kuin analysoimiseksi, niin,
Miten sitä sitten tulkitaan, tai että onko teillä kehittynyt tämä niin tavallaan tiedon tulkintamekanismi, että miten sitä pystytään hyödyntämään ja millä tavalla paremmin kuin aikaisemmin kenties, tai tulevaisuudessa myös, tämähän nyt on keskeneräinen tietenkin tämä. Mun täytyy kyllä edelleenkin korostaa sitä, että se on meillä niin kuin puutteellista, että on käyty keskustelua jonkun verran niin kuin hyvinvointipalveluiden kanssa ja meidän toiminnan kanssa, ja nähdään kyllä siellä euroissakin niitä muutoksia, mutta ehkä se, niin kuin se tavallaan se riittävä analysointi ja sen, niiden tulosten sinne toiminnan tasolle vienti, niin se on niin kuin vielä siinä sitten haasteellista. Niin, että siinä on vähän semmoista niin kuin kuilua tai jotakin niin vielä ylitettävänä, että se saadaan sinne päätöksentekoon oikein käytäntöön. Kyllä. Joo. No onko sulla ajatuksia siitä, että miten sitä kuilua nyt pitäisi, voisi alkaa kuromaan umpeen? Jos sä saisit päättää. No tietysti, koska on meilläkin hyvinkin tiukka budjetti, niin kuin varmasti kaikilla muillakin kunnilla, niin se voi olla välillä myös haasteellista, että pyritään tuottaa ne palvelut, mitkä on niin kuin lakisääteisiä. Ja sitten sitä tavalla, että ei ehkä välttämättä voi sitä kaikkea tehdä, mitä ne kuntalaiset haluaisi. Joo. Niin. No, mitä sitten tehdään? Ei voi tuottaa kaikkea. Priorisoidaan. Niin. Se on vaikea kysymys. Niin. Joo, mä lähinnä ajattelen sitä, että mitä mä tavoittelen tällä, niin että semmoista niin kuin jotenkin, musta tuntuu, että me tarvitaan semmoisia tulkintatiloja enemmän. Että samalla kun tieto lisääntyy, niin kuin aamupäivällä, minusta oli hienoja visioita siitä, että miten meillä on monen tasosta tietoa ja sitten vielä niin kuin erilaiset tietokannat, niiden keskinäiset yhteydet ja niin edelleen. Niin jotenkin minusta looginen johtopäätös on se, että me tarvitaan sitten enemmän resursseja siihen analysointiin ja tulkintaan. Ja, että jotenkin tämmöistä mä ajattelin. Niin, että siis kyllä tietysti ehdottomasti sillä tavalla, mutta sitten sekin just, että tavallaan nyt niin kuin talousihmisen näkökulmasta sanon, että jos ajatellaan, että halutaan sijoittaa enemmän vaikka niihin lapsiin ja nuoriin rahaa, niin se on sitten aina jostakin toisesta sitten pois. Ja sitten se, että kun on tiukka budjetti, niin eihän kukaan tavalla halua sitten siirtää sitä rahaa niin kuin toisen käyttöön. Esimerkiksi vaikka meillä niin sivistys- ja kulttuuripalveluiden sisällä, että niin siihen pitää olla sitä aika hyvät perustelut. Joo. Tuli vaan mieleen, no tuo liikunta on varmaan aika hyvä esimerkki, että että voisi kuvitella jossakin kunnassa esimerkiksi, niin että onko sitä pohdittu sillä tavalla, että voisiko sillä kunnassa tehdä jotakin, joka tekisi liikkumista houkuttelevammaksi ja mielenkiintoisemmaksi, eikä siinä tarvitsisi erotella edes ihmisten ikiä. Ja sitten voitaisiin havaita, että kuinka ollakaan vanhukset ja nuoret liikkuu vähän enemmän. Että sitä ei välttämättä tarvitse siirtää edes nuorille, vaan se huoli voi lähteä mistä tahansa. Mutta joskus voi olla se ympäristö, voi olla paljon isompikin se kokonaisuus, mistä se sattuu. Niin, ja kyllähän meillä on huomattu, ainakin meillä Oulussa, että esimerkiksi tällaiset seniori-ikäiset liikkuu meidän palveluissa nykyään paljon enemmän. Mutta sitten taas toisaalta on ollut havaittavissa se, että sitten työikäiset saattaa enemmän sitten mennä yksityisten liikuntapalveluiden piiriin. Ja sitten lapsia ja nuoria tietysti voidaan seurata sitten enemmän, että miten ne liikkuu kouluajalla. Mutta se tavallaan se vapaa-ajan seuranta on sitten haastavampi. Tästä tulee nyt mieleen aamupäivän keskustelussa, kun tässä oli sellaisia indikaattoreista, puhuttiin niiden niin kuin haastavuudesta tai vaikeudesta, mutta myöskin joku käytti sellaista sanontaa, että mikä on näiden hyvinvointimittareiden taustalla oleva näkemys. Minusta tämä liittyy myöskin tähän palvelupaketteihin ja näihin. Eli tavallaan, että jatkuvamme, ja mä sanon ongelma, että jatkuva mielekäs ongelma on se miettiä, että mitkä asiat voisi liittyä tai liittyy toisiinsa, miten me paikallisesti keksittäisiin, että ne voi. Eli yleinen hypoteesi on se, että ne liittyy eri tavalla, mitä me nyt osataan kuvitella. Ja se voisi innostava lähtökohta. Ja sitten tietysti en ymmärrä riittävästi budjetoinnista, että voisin sanoa, mutta mä olen sen verran talousihmisten kanssa tehnyt töitä, että tiedän, että on aika innostavaa
unohtaa vähäksi aikaa menokohdat ja muuta ja miettiä, että mikä olisi tähän ihmisten tarpeeseen liittyvä tapa hahmottaa taloutta. Löytyykö joku uusi laillinen tapa tehdä sitä? Joskus täytyy sanoa niin, että se ei välttämättä edes laillista. Miltäs tuo kommentti kuulosti? Niin, kyllähän se tietenkin kuulostaa tosi mukavalta, mutta talousihmisenä se on vaan niin kuin ne realiteetit tunnistettava ikävä kyllä, että kyllähän me järjestettäisiin vaikka mitä palveluita, mutta se on aina haaste. Niin. Mulle tuli idea, miten mä sanon loppupuheenvuorossa. Ihan vakavasti puheen, että mä oon 16 vuotta Timon kanssa pyöritty tällaisessa piirissä, niin tästähän tulee, kun täällä käy tällaisessa päivässä, niin tulee tietysti käsitys, että tässä on yksi kehittämishanke. Miten tämä nyt suhteutuu niihin kokemuksiin, mitä meillä on erilaisista kehittämishankkeista? Vallankin, kun tässä on tämä idea, niin semmoinen, mistä on helppo syttyä itsekin. Eli tässä on potentiaalia. Ehdottomasti on potentiaalia. Kyllä. Joo, se, niin kuin puhuit, että se on ollut tätä elämänkaaribudjetointia, niin mites te teette Oulussa nyt seuraavaksi sitten tästä eteenpäin? Nyt tällä hetkellähän me ollaan tekemässä sivistys- ja kulttuuripalveluiden osalta näitä palvelupaketteja sitten, mutta ne ei ole vielä valmiit. Se on valmisteluvaiheessa. Valmisteluvaiheessa. Joo. Mutta aika tiukka aikataulu, sanotaanko näin. Minkälainen se aikataulu on? Semmoinen kuukausi meillä on ehkä suurin piirtein tästä päivästä eteen. Hei, mistä te keksitte tämän elämänkaaribudjetoinnin? Miten se lähti tämä tarina? Tuohon mä itse asiassa osaan niin sanoa vastausta, että tämä on 2014 vuonna otettu käyttöön. Ja mä jotenkin veikkaisin äkkiseltä, että voisiko olla tuolta hyvinvointipalveluiden puolelta, että sieltä on sitten voitu tavallaan siirtää sitä myöskin sitten tänne sivistys- ja kulttuuripalveluihin. Luulisin, mutta en ole täysin varma. En ole ollut itse silloin, kun meillä on aloitettu tämä elämänkaarilaskenta sivistys- ja kulttuuripalveluissa, niin en ole ollut muodostamassa sitä määrittelemässä. Joo, niin puhuttiin tästä palvelupaketti, niin kuin tämä on ilmeisesti tämä Sitran malli. Juuri. No minkälaisia vaikutelmia sä oot saanut siitä? Toimiiko se Oulussa? Varmasti toimii sivistys- ja kulttuuripalveluiden osalta, mutta siinä on just tärkeää muodostaa sellaiset palvelupaketit, että ne toimii myös muuallakin sitten. Ja sitten tavallaan meillä ehkä on ollut niin kuin aika vaikea hoksata sitä, että mitä on niin kuin ne meidän, tai no, hyvinhän me tiedetään, mitä on ne pääpalvelut, mutta sitten, että kun me halutaan jakaa ne niin kuin palvelupaketteihin, ja sitten tavallaan, kun pitää kuitenkin katsoa kustannusrakennettakin vielä, että mitä sinne, niin kuin, miten ne kustannukset sitten rupeaa jakaantumaan siellä palvelupaketteen sisällä. Että se on, silleen aika vaikea työ. Ja sitten tavallaan myöskin se, että kuinka ylätasolle me tehdään tätä palvelupaketteja, että niitä näkökulmia on tosi monia. Joo, onko se tämä lentokorkeus vai mikä se on? Sanotaanko näin? Pitää määritellä. Joo. Joo. mutta tämähän on sitten valmis kuukauden päästä. Toivon mukaan. No niin, joo. Ainakin jonkinnäköinen esitys. Niin, kyllä. Joo, no sehän näyttää lupavalta sitten. Ei, miltä se näyttää se budjetti sitten oikeasti, kun teillä on tämän budjettidokumentti sitten? Millä tavalla? Vaan mielikuva perinteisestä budjeteista, niin musta olisi kiva nähdä se elämänkaaribudjetti. Ai miltä elämänkaaribudjetti niin, näyttää? Ihan minkälainen asiakirja sitten tulee? No siis itse asiassa sehän on graafi. Mulla olisi siitä sulle ihan pieni esityskin tuolla mun läppärillä. Joo. Jos haluat nähdä. Se voi ehkä helpottaa asiaa. Olisi kiinnostavaa. No niin, mä oon tämän eka kerta, kun mä oon täällä. Oletteko ollut hyvin kärryllä siitä, mitä tämä on, tämä elämänkaaribudjetointi? Mua varten ei tarvitse sitä erikseen. Ette ole kartalla. Olisitteko te kiinnostuneita näkemään? Tämä on konkreetti esimerkki. Niin, se olisi ihan kiva nähdä kyllä. Joo. Mä voin niin mulla itse. Joo, sä voit käydä läppärissä esille ja mä kertoo, että mun kollegana on tässä Pauli Jäskeläinen, joka
unohdin esitellä. Robert Antsilla on Japanin maassa, niin tuota ei nyt päässyt tänne. Niin Paul on esittelevä itseasiassa, on kuntapuolen, kuntapuolen ihmisiä. Joo, me 16 vuotta sitten tutustuttiin, kun Timo oli kutsuttu arvioinnista puhumaan. Mä olin opetushallituksen tämmöistä aikuisopiskelun henkilökohtaistaminen hankkeessa, niin arvioinnista. Ja tota, siitä lähtien me on sitten tehty yhdessä töitä hyvin erilaisessa hankkeessa. Mä oon nyt viimeiset vuodet ollut kyllä kuntapuolella. Ensin oli Mäntyharjun kunnassa, nyt on Sulkava, Rantasalmi, Juva. Kolme kuntaa, jotka on halunnut altistua tämmöiselle kunta 2.0 ajattelulle, eli työllisyydenhoito viitekehyksenä siitä, että miten kunta voisi toimia, miten kunta voisi lähteä aktiivisesti rakentamaan aktiivisen työllisyydenhoidon konseptin. Ja se ymmärretään, että siinä on kyse tällaisesta tavasta toimia, monialaisesta tavasta toimia, joka ei ole kunnalle traditionaalista. Eli varmaan hyvin näette, niin kytkennä tähän, mitä te olette tekemässä. Eli ihan samaa asiaa tällaisen substanssin niin kuin parissa. Joo, no niin. Olisiko sulla? Mulla on itse asiassa ihan todella hyvä esitys. No niin, hyvä. Kaivella no niin. Nyt se paljastui, nyt se paljastui. Hei, sillä välin, kun saat sen esitystä, niin ajatus, mikä tuli mieleen, en tiedä, onko tähän asiallinen pohdinta, mutta jäin miettimään tätä koko elämänkaari juttua, kun mä oon kuullut joidenkin anarkistien kritikoivan koko tätä elämänkaari ajattelua. Eli mä oon itse alkanut korvaamaan tätä vähän sillä, että mä puhutaan tuosta elämän siirtymävaiheesta. Saattaa olla kyllä Timotan Roopen käsitettä. No. Mutta että elämässä on erilaisia siirtymävaiheita, jossa ihminen hyötyisi siitä, että hänen ympärilleen ryhmitys joku palvelukonsepti. Ja ollaan tulossa, että saadaan lapsia, mennään töihin, palataan työelämään, sairastutaan, rakennetaan taloja ja niin edelleen. Ja nyt sitten tuli mieleen, että tätäkin, joku kokonaisuus tässäkin voisi rakentua tämmöisen idean mukaan, jolloin ei tarvitse välttämättä ajatella, että se ikä on se määräävä tekijä. Mä oon itsekin 60-vuotias ja teen nuorten kanssa töitä ja mua kauhistuttaisi lähteä vetämään niin kuin laulaa lauluja vanhusten kerhoon tässä kohtaa, että mä kuvittelen, että mä nyt nuorten kanssa jatkan vielä vuosia eteenpäin. Joo, sano, sulla oli. Marko. Niin, Marko. Niin toi, se, mitä ulkopuolelta on seurannut, toi Oulun elämänkaarikustannusten rakentelu on alkanut siis sillä tavalla, että 2015-2012 vuoden kustannuksia on lähdetty silloin Oulun ja Oulun seudun kuntien osalta niin kuin kokoamaan elämänkaarisesti. Ja se on siitä lähtenyt, että siellä on se kustannusvertailu tehty jo 2012 vuonna ja sitä on nyt sitten jatkettu siitä eteenpäin. Mutta tuosta elämänkaarisuudesta sen verran, että eihän se, että me mennään niin kuin johonkin nivelvaiheisiin, niin eihän se ei ole sen ihmisen prosessi. Ei se ole pelkkää nivelvaiheita. Että 8 vuotta ollaan tuolla Hämeenlinnassa tätä elämänkaarisuutta niin kuin toteutettu, niin kyllä se hyvä puoli on juuri siinä, että siinä tarkastellaan niin kuin ihmisen tarpeita kokonaisuutena, koko sen ketjun ajan. Että totta kai ne nivelvaiheet on siellä niin kuin äärimmäisen tärkeitä ja ne on kriittisiä vaiheita, mutta on niitä kriittisiä pisteitä. Mutta se tavallaan niin kuin, niille, jotka eivät pärjää, niin se saattelu pitäisi toimia koko aika, ei pelkästään niillä nivelvaiheilla. Mutta tämä terminologiahan nyt vie sitten mihin suuntaan aina sitten viekin näitä asioita. Mutta joo, ja kyllä tämä niin kuin nämä kustannusten seuranta, niin tämähän on just semmoista, että tässä niin kuin ryhmitellään tässä elämänkaarisessa kustannusten seurannassa niitä tietyllä tavalla, että kuinka paljon kunta asettaa niin kuin rahaa tiettyyn kokonaisuuteen. Ja sitten siitä saadaan sitä, että kun Karita puhui siitä, että ei voi niin kuin kustannuksia siirtää paikasta toiseen, niin voidaanhan sitä siellä sisälläkin tehdä niin, että siirretään joltain alueelta investointina johonkin toiseen. Esimerkiksi ulkoisten palvelujen ostossa, niin kuin Hämeenlinnasta on tehty, niin perhetyöhön. Ja ollaan saatu hyviä tuloksia aikaiseksi. Et sitä voi rakentaa niin. No sitten se, että millä tavalla me saadaan muutoksia aikaiseksi, niin Islannissahan tehtiin valtavan suuri muutos sillä, että kun siellä nuoret käytti alkoholia reippaasti ja muita päihteitä ja tupakkaa ja niin edelleen, niin siellähän ruvettiin systeemisesti satsaamaan siihen niin kuin liikkumiseen ja liikuntapaikkoihin ja ohjattuun liikuntaan ja tämän tyyppiseen. Niin nythän ne on niin kuin maailmassa vähiten käyttäviä suurin piirtein, mitä lehdestä luin. Että se on mihin investoidaan ja mihin satsataan. Nähdään se
niin kuin otetaan se pitkälle se tulevaisuuden näkymä, että nyt meillä on lisää, meillä menee nyt enemmän rahaa tässä vaiheessa, mutta tulevaisuudessa vähemmän. Mulla on myös paljon esimerkkejä tämmöistä osaviikkojuopoista, tuurijuopoista. Jos heillä järjestyy töitä, niin se juopattelu aika vähenee. No niin, että on PowerPointit valmiina. Joo, nyt olisi tosiaan PowerPoint valmiina. Tämä ei ole itse asiassa vielä PowerPointti. Joo. Tämä on meidän Exceli. Elikkä kuuleehan kaikki nyt ihan hyvin mun ääni. Tässä on tosiaan tässä Excelissä meidän koko kustannuspaikkarakenne. Ja sitten täällä löytyy myös määritykset tuolle meidän elämänkaarilaskennalle. Ja jos katsotaan tuota, niin vaikka tuota, scrollaan tänne näin vähän alemmas, niin täältä ensinnäkin löytyy meidän perusopetus- ja nuorisopalvelut. Sitten ne on jaettu peruskouluihin ja sitten meillä myös Oulussa on tämmöinen aluemalli käytössä, eli on pohjoinen, eteläinen, itäinen ja keskinen alue. Ja sitten jokaisella näistä alueista on tietysti omat koulunsa. Ja sitten tuota, niin kun tarkastellaan vähän syvällisemmin, niin täältä löytyy ensiksi pohjoisen alueen yhteiset kustannukset ja sitten täällä tietysti oma kustannuspaikka. Ja sitten myös määritykset sille, että ensinnäkin tämä L tarkoittaa sitä, että tämä on niin kuin lapsiin kohdistuvaa kustannusta ja vihreätä kustannusta. Ja tietysti tämä on siis lapsiin kohdistuvaa, koska on peruskouluista kysymys. Ja täältä nähdään, että okei, tältä kustannuspaikalta menee kaikki eurot 100% lapsiin ja sitten niihin vihreisiin. Mutta sitten jos katsotaan tuolta vähän alempaa koulukohtaista, vaikka tämä Pöllönkankaan koulu, niin tässä on tosiaan taas ensiksi tämä kustannuspaikka ja sitten nähdään se, että se on palvelukokonaisuus ja perusopetusta. Ja lapsiin tietysti menee kustannukset, mutta sitten tässä on tämmöinen jaettelu, että on vihreät ja keltaiset kustannukset. Ja tämä vihreiden kustannusten määrittely menee sitten toimintakatteen mukaisesti. Eli tämän koulun toimintakate jaetaan tuolla oppilasmäärällä ja sitten me pystytään meidän järjestelmästä määrittelemään ne lapset, ketkä saa yleistä tukea. Niin se tarkoittaa sitä, että se kustannus sitten on tuota vihreä. Mutta sitten jos taas halutaan määritellä keltaiset kustannukset, niin katsotaanpa tuota riviä. Siinä toimintakate sitten jaetaan oppilasmäärällä, mutta sitten näillä tehostetun ja erityisen tuen lasten sitten lukumäärällä. Ja siitä tulee tämän koulukohtainen sitten ja kustannusten jaettelu noihin keltaisiin ja vihreisiin kustannuksiin. Ja tämä on siis esimerkki peruskoulun osalta. Sitten täällä vähän ylempänä on asiantuntijapalveluita ja näitä sitten vyörytellään tiettyjen prosentuaalisten osuuksien niin kuin suhteessa sitten erilaisille kustannuspaikoille. Ja tämä logiikka menee sitten ihan samalla lailla perusopetuksesta nuorisopalveluihin, lukioon ynnä muihin. Eli jokaiselle kustannuspaikalle on sitten käyty tekemässä se oma määrittely sillä tavalla, että saadaan kaikki eurot mukaan. No niin, ja nyt tässä on taas PowerPointti sitten. Eli elämänkaarikustannusten seurannan tavoitteena on tosiaan jakaa nämä meidän kaikki kustannukset eri ikäryhmille ja palvelutasoille, mutta myös sitten niihin keltaisiin, vihreisiin ja punaisiin kustannuksiin. Eli tässä tapauksessa halutaan seurata sitä, että miten nämä kustannukset siirtyy raskaammista, vaativista erityispalveluista ja laitospalveluista kevyempiin. Ennaltaehkäiseviin ja varhaisen tuen palveluihin, eli näihin vihreisiin kustannuksiin. Ja tässä näkyy sitten vähän havainnollistavampi esimerkki siitä, että miten tämä jaottelu menee, eli lasten ja nuorten kustannukset voidaan kaikki jakaa noihin kolmeen liikennevaloon, samoin työikäiset ja ikäihmiset, mutta oikeastaan tuossa punaisissa kustannuksissa on se sairaala, koulu
sitten ennaltaehkäisevissä, eli noissa vihreissä on sitten ne peruskoulujen, varhaiskasvatuksen, lukioiden, kulttuurin, liikunnan, sitten ne kustannukset, missä ei ole mitään erityistä tai tehostettua tukea. Ja sitten noissa keltaisissa taas puolestaan varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen lapset ja nuoret, ketkä tarvitsevat erityistä tai tehostettua tukea. Tässä on meidän viime vuoden kustannusten jako tosiaan. Siinä on vertailua sitten vuoteen 2015 ja 2014. Ja nyt tästä tämmöistä lyhyttä tulkintaa siitä, että jos verrataan viime vuotta vaikka tuohon vuoteen 2014, niin voidaan nähdä siitä, että toi ylhäällä oleva vihreä palkki, missä esimerkiksi tuossa 2016 vuoden osalla on tuo 79,66%, on ollut vuonna 2014 82,12. Eli se tarkoittaa sitä, että tänä vuonna me ollaan käytetty vihreisiin kustannuksiin vähemmän euroja kuin vuonna 2014, kun taas puolestaan sitten keltaiset kustannukset on meillä kasvanut. Eli se tarkoittaa sitä, että meillä on niiden lasten ja nuorten määrä, jotka tarvitsevat tehostettua tai erityistä tukea, niin niitä lapsia ja nuoria on ollut enemmän. Ja se tieto me on pystytty saamaan ihan sitten erillisistä järjestelmistä. Sitten tuosta myös voidaan huomata se, että työikäisiin ja ikäihmisiin käytetään myöskin enemmän euroja. Tai itse asiassa hetkinen, katsotaanpas vielä. Käytetään vihreisiin kustannuksiin vähemmän euroa kuin vuonna 2014, mutta sitten taas enemmän kuin vuonna 2015. Mutta jos mä en väärin muista, niin tässä oli myös semmoinen tulkinta, että tänä, tai niin kuin viime vuonna on käytetty lapsia ja nuoria vähemmän euroa kuin työikäisiä ikäihmisiä niin kuin kokonaisuudessa. Ja se suunta on tietystikin vähän sitten huono. Sairaalakoulun kustannukset näyttää siltä, että me ollaan tänä vuonna olisi laskenut, mutta se ei pidä niin kuin oikeasti paikkaansa. Siinä on sitten tullut meille tänä vuonna enemmän myyntituloja muilta kunnilta, niin se sitten laskee sitä meidän toimintakatetta vähän virheellisesti. Sitten tässä meillä on lyhyttä analyysiä, eli meidän analyysin taso on tosiaan ainoastaan tämä, mitä me on niin kuin viime vuonna tehty tästä. Ja tuossa ensimmäisenä onkin tosiaan toi sairaalakoulun tulkinta siitä, että miksi se näyttää siltä, niin kuin siihen kohdistuvat kustannukset olisi kasvanut, toisin kuin ei ole. Sitten lähinnä tuossa lapsista ja nuorista keltaisten kustannusten kasvu tosiaan johtuu siitä, että tehostettuja ja erityisen tuen lapsia on ollut varhaiskasvatuksessa ja peruskoulussa enemmän. Ja tässä on itse asiassa ihan tehostetun tuen tarpeen lapsimäärä varhaiskasvatuksessa on kasvanut keskimäärin 21% verrattuna vuoteen 2015, kun taas sitten tehostettua tukea siitä tuolla perusopetuksessa on 6%, joka on lapsissa niin kuin 105 kappaletta. Mutta sitten ollaan kuitenkin todettu se, että niin kuin valtakunnallisesti niin tämä tehostetun tuen osuus on kasvanut tasaisesti, eli me ei olla mitenkään poikkeuksellinen kunta sitten. Tässä on sitten vielä yhdistettynä sivistys- ja kulttuuripalveluiden ja hyvinvointipalveluiden, eli meidän molempien eurot. Ja tähän tietenkään mulla nyt ei ole analyysiä tuon hyveen osalta, mutta aika lailla samoilla linjoilla ollaan menty nyt tämä ja niin kuin edeltävä vuosi. Että pientä laskua on noissa kustannuksissa, vihreissä kustannuksissa, eli vihreissä euroissa, mitä on käytetty lapsia ja nuoria viime vuonna, että vähän enemmän on sitten kasvanut toi punaisten ja keltaisten kustannusten osuus. Siinäpä lyhykäisyydessä, onko kysymyksiä? Joo, kiitoksia tästä esityksestä. Havainnollisesti varmasti, mistä on kysymys. Onko kommentteja? Marja-Kaisa Aula, mitenkä sitten siellä Oulun hyvinvointipalveluissa tämä, jos ajattelee siellä sitten, teillä jäi se punaisten osuus aika vähäiseksi, mutta, ja sitten varmaan siellä hyvinvointipalvelujen puolella näkyy sitten esimerkiksi lastensuojelumenot niin kuin isona punaisena osuutena, mutta sitten, että jos tavallaan halutaan niitä lastensuojelumenot
siellä sitä punaista alentaa, niin, niin sittenhän on myös toimenpiteitä, joita täällä sivistyspuolella voisi tehdä, että se hyvinvointipuolen punainen alenisi. Ja taas, että jos te haluatte sen, haluaisitte sen vähänkin punaisen sieltä pois sitä sairaalakoulusta, niin onko siinä sitten semmoisia toimia, tai, tai sitä keltaista osuutta pienemmäksi, niin onko siinä semmoisia toimia, mitä siellä hyvinvointipalveluissa voitaisiin tehdä, että se teidän kustannusrakenne paranisi, että miten ne näitä asioita on? Minustakin tuntuu siltä, että ehkä se työ pitäisi tehdä tuolla meillä sivistys- ja kulttuuripalveluissa kuitenkin niiden keltaisten kustannusten osalta. Ja mun mielestä nuo määrät, mitä meillä on tuossa tuo kasvu ollut, niin on kuitenkin aika vähäistä. Ja sitten mä oon itse miettinyt sitä, että koska meillä ei aikaisemmin, tai olettaisin, että meillä ei aikaisemmin ollut näin niin kuin tällaista luokittelua, että onko sitten nyt sitten niin kuin tullut tavallaan sitä kasvua sitten sen myötä, kun 2014 vuonna on lähdetty tekemään tätä laskentaa, että onko siinä sitten se lasten niin kuin luokittelu jollakin tavalla sitten vaikuttanut siihen, että näyttää siltä, että meillä olisi niitä keltaisia kustannuksia sitten niin kuin kasvamassa määrin. Nyt en osaa sanoa siihen, mutta voi olla silläkin myös vaikutusta. Niin, Marko. Joo, hoitan. Onko teidän budjettirakenne siis semmoinen, että se tulee niin kuin näin, vai onko tämä yksi näkökulma siihen budjettiin? Ja sitten toinen asia, niin onko tämä johtanut sitten siihen keskusteluun, että kun meillä on keltaisia palveluja näin paljon, niin mitä meidän pitää tehdä, ja semmoiseen niin kuin mahdolliseen investointiajatteluun, että meidän kannattaisi nyt satsata vihreillä alueella tähän ja tähän, niin meidän keltainen ja punainen lähtisi pienenee. Niin kyllähän meillä tavallaan keskitytään budjetoinnissakin tietystikin siihen, että miten me, tai mitä me niin kuin sijoitetaan niihin lapsiin ja nuoriin, mutta tavallaan just se vaikuttavuuden seuranta sitten, että onko se näkynyt meillä tai onko se näkynyt hyvinvointipalveluissa, niin miten sitä niin kuin sitten voitaisiin parantaa, ja se mun mielestä kaipaisikin sitä lisää huomiota. Onko se pelkästään tämän näköinen se teidän budjetti, vai onko siinä eri näkymiä, siis ihan perinteistä budjettia? Siis tietystikin on perinteinen budjetti näkymättä. Mä oon tavallaan niin kuin oma sisäisen laskennan malli ainoastaan. Just. Ja eihän tämä periaatteessa edes ole niin kuin budjetti, vaan tämähän on vaan tapa, millä me ollaan jaettu sisäisesti meidän eurot näihin väreihin ja ikäryhmiin. Että tämä ei ole niin kuin budjetoinnin perusta ainoastaan. Mikä toi Markku sanoi tuossa aamulla tästä asiakkaan prosessista keskiön ottamisesta, niin jotenkin jos mä kuvittelen, niin miten voisi löytyä niitä uusia kokonaisuuksia, niin musta sitä asiakkaan prosessilla, että ajatellaan vaikka se sairaalakoulussa olevaa, niin mä en tiedä, joku joskus sanoi, että pitäisi lähteä maallikon näkökulma edellä, ja mä ymmärsin sen sillä tavalla, että katsotaan, että onko joku asia tässä elämässä, mikä voisi tuota ihmistä, mikä auttaisi tuota ihmistä tässä eteenpäin, ja sitten vasta mennään katsoa, että onko meillä järjestettävissä sitä palvelua, jolloin se saattaa se jopa se seurakunta löytää sieltä, joka ei kuulu tähän niin kuin systeemiin. Mutta että tämmöisiä ihmiskohtaloiden yhteisellä pohtimisella nähtävästi niin kuin sitä luovuutta tulee, että koska että mistä me löydetään ne kriteerit sieltä, siirtää sieltä laatikosta toiseen niitä rahoja, niin mä oikein keksi muuta. Niin, sitten mun mielestä niin kuin on mielenkiintoinen näkökulma ollut tässä nyt sitten se, että mä en tiedä miten tämä toteutuu nyt käytännössä, mutta on ollut puhetta siitä, että tavallaan ihmisiä voitaisiin seurata sitten niin kuin henkilötunnusten perusteella, vaikka sieltä sivistys- ja kulttuuripalvelusta sitten sinne hyvinvointipalveluun, että onko tämmöistä niin kuin mahdollisuus sitten toteuttaa. Niin siitähän saisi tosi paljon tietoa, että miten se ihmisen elinkaari on mennyt sitten siellä läpi niin kuin sivistys- ja kulttuuripalveluiden ja hyvinvointipalveluiden, ja riittää sieltä sitten löytää niitä syy-seuraussuhteita. Niin joo. Niin, mulla tuli vaan nyt mieleen sitten semmoinen, että onko se sitten haaste tämän tyyppisessä mallissa, että miten me saadaan se yksilötason tieto sinne eri muodossa, niin tavallaan niin kuin tämmöinen, no yksilötason tieto, että mitkä on ne menetelmät, millä me saadaan se mukaan ja näkyviin, onko se niin kuin haaste. Mutta jos me ollaan valittu tämmöinen mikä lentokorkeus tämä nyt on sitten, lennetäänkö me siellä vai pistäytetäänkö välillä maahan,
katsomassa, että tuota, niin, mitä sinne kuuluu. Että... Se on maalinkki varmaan. Että niin. Niin siis toisin sanoen me sitä haen, että siinä tarvitaan sitten varmasti täydentäviä menetelmiä. Ja sitä pitäisi niin kuin myöskin niin kuin rikastaa ja pohtia. Joo, alkaa kuulla sinulla. Pieni hetki. Sitraa miehellä. Niin. Joo, toi tosi hyvä kommentti. Hoitoketjujen tarkastelua tarvitaan. Tarvitaan sitä niin kuin asiakas, että ihan sieltä niin kuin ruohonjuuritasolta tämmöistä yksilikohtaista, puhutaan paljon taas rahapuolella kalliiden asiakkaiden tunnistamista, mutta ehkä mä ajattelisin paljon tukea tarvitsevien, paljon palvelua tarvitsevien asiakkaiden tunnistamista. Niiden, miten me tunnistetaan ne ja miten me tunnistetaan ne, heidän yksilölliset tarpeet ja miten me pystytään sitten vaikuttamaan, niin, palvelupaketit ei anna vastauksia sinne. Sitä varten tarvitaan tämmöistä vertikaalista purautuvaa tarkastelutapaa myös. Eli niitä hoituketjutarkasteluja, palveluketjutarkasteluja tarvitaan ehdottomasti tämän rinnalle. Joo, selvä. No niin, siinä tuli vihjeitä jatkotyöskentelylle sitten. Joo, samoilla linjoilla. Niin, joo, selvä. Oliko muita kommentteja tai tuliko tästä Oulu? Joo, Marko. Joo, voi. Mä oon niin nyt rakastunut. Ei. Tässä on 786 kyljessä, se on varmaan eurohinta, millä saat tänne. Tämä olisi kyllä valtavan hyvä, niin kuin Oulussa on tehty pitkällä kauan tätä työtä tosiaan, että tästä saataisiin nyt siis sellainen pohjamalli tänne LAPET-työhönkin ihan selkeästi, niin semmoinen niin kuin valtakunnallisesti niin kuin suositeltava malli. Ja nyt tietysti sitten, kun tätä palvelupaketointia tehdään, että jos se saataisiin vieritettyä niin kuin sitten eteenpäin, ja varsinkin jos tässä on muitakin alueita ja kuntia, jotka tätä on tehnyt, ja tärkeintähän olisi, että niin kuin nämä kaikki rajat täällä, että mihin määritellään, että mikä on vihreätä palvelu, mikä keltaista, mitä punaista ja mitä vyörytetään, että ne olisi samanlaisia. Kun VM:n tahtotila on myös se, että saataisiin niin kuin yhtenäistä tietoa, kun nyt on ongelmana se, että tietoa kyllä tulee, mutta ei oikein tiedä, että mitä kunnat sinne vyöryttää ja mikä se todellinen kulu on, ja se tulee pari vuotta myöhässä, ja että tämmöistä niin kuin reaaliaikaisempaa tietoahan he sit puolestaan tavoittelee. Niin tässä olisi kyllä nyt niin kuin hyvä pohja lähteä edelleen kehittämään. Ja kun tämä yhteiskunnan rahoilla on tehty, niin tämä pitäisi olla myös yhteiskunnan omaisuutta. Että siinä ei pitäisi mitään semmoista niin kuin omistajuuttakaan niin kuin sen suhteen olla. Tietysti tuossa vielä jää se olo, kun te olette tekemässä niin jos osattaisiin tehdä sellaisia virheitä, mistä yhdessä opittaisiin, niin sekin olisi hieno asia. Että tavallaan semmoinen kulttuuri, että eihän sitä voida, että voi olla vaikka sellainen hypoteesi, että satsaamalla, vierittämällä johonkin kulttuuripuolen palveluun ihmiset lakkaa vähentää päihteiden käyttöä, mikä todennäköisesti yleisesti ottaen totta, mutta onko se tässä kontekstissa näissä puitteissa Oulussa, niin onko se totta ja tuleeko se näkyviin, niin jos siltä tuntuu, niin sitäkin voi kokeilla, että ei sinne korkealta pudota. Niin ja sitten toisaalta taas itselle niin tuli tuosta mieleen se, että tavallaan jos kohdistetaan johonkin rahaa, kun miettii sitä, että meillä on toimintakate on 400 miljoonaa euroa meillä Oulussa, ja sitten jos ajatellaan siellä jotakin, että sijoitetaan vaikka 100 000 euroa johonkin, niin se on tavallaan aika pieni raha siinä meidän toiminnassa, että miten me saadaan sitten niin kuin irti se sieltä. Et enemmän niin kuin helppo seurata näitä suuria euroja, näitä suuria prosentteja, mitä mä äsken näytinkin, mutta sitten tavallaan se, että mitä siellä oikeasti on tapahtunut. Mulle sanoi joku vanha toimintatutkija, sanoi sillä tavalla, että kun häntä kritikoitiin siitä, että teidän tutkimusmenetelmät on jotenkin aika löysiä, niin hän sanoi, että se pitää kyllä paikkaansa, mutta jos ottaa sen riskin, että tutkii oikeita asioita, niin ei välttämättä osaa tehdä sitä niin jämäkästi, jos tutkisi niitä tuttuja asioita, joita osaa tehdä. Ja tässä on varmaan vähän vastaava systeemi, että kai se oikeutus sille kokeilulle tulee siitä, että meillä on semmoinen seuranta ja dokumentointi, että me voidaan oppia niistä virheistä. Että jos me päästään ikään kuin oikealle kentälle tekemällä vaikka epäonnistuneetkin kokeilun, niin se joka tapauksessa se tuottaa sitä oppia. Marja-Kaisa Aula, kysyisin vielä nyt tästä uudesta näkökulmasta, mihinkä te olette menossa, että nyt teillä on ollut tätä väri,
liikennevalo elämänkaari budjetointia, olette seurannut kustannuksia. No nyt te alatte miettiä sitä palvelupaketointiasiaa, että siirtyykö tästä liikennevaloasiasta jotakin siihen palvelupakettiin, vai onko nämä tavallaan niin kuin jatkossa niin kuin erillään eläviä asioita, vai miten ne niin kuin keskustelee keskenään, ja voisitko sinä sitä valottaa, että miltä niin kuin lentokorkeudet, että suurin piirtein olette sitä sivistyksen palvelupakettia lähtenyt hakemaan, että onko se vaikka, että no, perusopetus, taiteen perusopetus, aamu- ja iltapäivätoiminta, jotain tämmöistä, niin kuin, mikä tulisi ekaksi mieleen, vai onko se jostakin ihan toisesta näkökulmasta? Joo, eli jos siihen ensimmäiseen kysymykseen nyt sitä vastausta, niin meillä on tosiaan tarkoituksena yhdistää nämä kaksi mallia, ja se on ihan näin äkkiseltään, kun sanoisin, niin kohtuullisen helppo harjoitus. Ja mun mielestä se on tärkeää just sen takia, että tavallaan ei seurata niitä niin kuin erillisinä työkaluina, vaan että se olisi yhtenäinen. Ja sitten tämä toinen kysymys on sitten se, että me ollaan tosiaan lähdetty tekemään näitä palvelupaketteja. Jos ajatellaan vaikka varhaiskasvatusta, niin me ollaan määritelty sinne, että on varhaiskasvatuspalvelut. Ja sitten siellä sisältä löytyy sitten omina palleroinaan sitten esimerkiksi tälle, että on koko päivähoito, osapäivähoito, sitten on avoin varhaiskasvatus ja sitten on varhaiserityiskasvatus ja esiopetus. Ja sitten peruskoulujen osalta taas on sitten, taas mä sanon väärin, ala-aste ja yläaste, kun eihän niitä enää edes ollut olemassakaan. Ja sitten, hetkinen, mietitäänpäs nyt. Liikuntapalveluiden osalta siellä oli ainakin ulkoliikuntapaikat ja sisäliikuntapaikat. Sitten oli pari muuta, mitä nyt en äkkiseltään muista. Mutta silleen hyvinkin niin kuin ylätasolla ollaan tehty, mutta sitten tavallaan se, että sieltä on mahdollisuus sitten, kun sitä tietoa analysoidaan, niin porautua sitten syvemmälle. Joo, kiitos. Ja nyt saamme flappiesityksen ilmeisesti. Joo, siis lähinnä sitä visualisointia siitä, että mitä se ideologia, millä nämä kaikki muutkin paketoinnit on tehnyt, niin jos sä kerrot se esimerkki, jos tähän otetaan vaikka nyt nämä sivistystoimeen kulttuuripalvelujen, niin kuin se kokonaispalvelupaketti, ja siellä on sitten jakaantuu tämä ensimmäinen sektori, se toiminto, niin se toiminto nyt on se varhaiskasvatus. Juuri näin. Eli se on nyt tuossa varhaiskasvatus, joka Joo. jakaantuu sitten useampaan eri laatikkoon. Mutta kun tässä nyt esimerkiksi tulee sitten semmoinen kysymys, että kun tätäkin niin kuin mietittiin sitä, että okei, onko meillä niin kuin varhaiskasvatus ja sitten sen alla on yksityinen päivähoito ja sitten on niin kuin kunnallinen päivähoito, vai että onko meillä sitten just niin kuin mä äsken sanoin, että meillä on koko päivä osa päivähoito, mutta sittenhän siellä olisi vielä subjektiivistakin esimerkiksi, mutta sitähän ei sitten taas kaikki kunnat käytä, meillä se on käytössä, että niin kuin mikä se on niin kuin se taso ja pitääkö olla kaikilla. Että miten se sitten, jos meillä on se subjektiivinen käytössä ja sitä ei jollakin toisella sitten olekaan? No se, mitä kannattaa aina miettiä, niin oli se rahoituskanava tai muu riippumaton, että jos se on samaa palvelua, niin se kohdistuu samaan kohtaan. Me ei ole vielä tätä yhtään heidän kanssa perjantaina vasta päästään niin, jumppaamaan ja sparraamaan. Mä ajattelin, että tämä on hyvä sitä logiikkaa vähän tässä teidänkin kanssa, miten sitä niin kuin sparrausta. Eli tuli se sitten, jos tässä palvelupaketoinnissa niin kuin lähdetään kustannus edellä, niin lähdetään siitä ideasta, että teillä on sivistyskulttuuritoimi, teillä kohdistuu siihen nyt ne, mitkä lapsiin te olitte hyvin laskenut, että mikä on niin sitten lasten kustannukset. Yes. Se on se kokonaispotti. Ja ideologialla se kokonaispotti pitäisi saada nyt jakautumaan tänne toimintoihin. Ja me ensin jaetaan sitten toiminnot, keksitään just, meillä on varhaiskasvatustoiminto, mikä seuraava toiminto olisi, meillä on perusopetus. Perusopetus. Sitten on nuorisopalvelut. Nuorisopalvelut. Sitten on kulttuuri. Kulttuuri. Liikunta. Yes. Jäikö joku pois? Kuulostaako nämä semmoiset toimintotasolta isot, minkä alla on sitten erilaisia palveluita? Eli ensin pitää hahmottaa ne, mitkä menee ne toimintotasolla, ne, että se kattaa ne kaikki koko se sivistyskulttuuripalvelut. Eli ne toiminnot on näin. Ja sen jälkeen sitten otetaan yksi toiminto kerrallaan ja mietitään, että mitkä ne, niin teidän maakunnassa kuin sitten jossain muussa maakunnassa, mitkä ne palvelut on nimikkeeltään, mitkä sinne jaottuu. Ei mietitä sitä, että onko se yksityisen tuottamaa vai kunnan tuottamaa, kun kyllähän se niin yleensä pääsääntöisesti maksetaan jostain samasta kukkarosta sit todennäköisesti tulevaisuudessa. Eli mieluummin niin, että mikä se palvelu on.
ja vasta sen jälkeen miettää, miten ne kustannukset kohdentuu ja miten ne sitten tulee. Ja nyt tämä vihreä, kelta, punainen ideologia, niin senhän me saadaan suoraan nyt sitten palvelutasolle. Me voidaan värjätä, että tämä on nyt vaikka vihreä tässä näin niistä. Ja toi onkin keltainen toi kohta tästä. Niin kuin tavallaan tuossahan meillä meni sillä viisi, että jos olisi niin kuin vaikka se koko päivähoito, niin sitten mehän nähdään sieltä suoraan nyt, että okei, siellä on niitä vihreitä lapsia se tietty osuus ja sitten on tietty niitä keltaisia. Kyllä. Ja sitten se voi olla, että tässä palvelussa on molempia, niin jos on vihreitä ton verran ja punaista vaikka ton verran. Eli sitähän voi visualisoida eri tavoin ja tätä samaa, mä ajattelin tuossa kun sä esittelit, niin ei missään nimessä ole poissulkevia, vaan että tätä voi täydentää. Itse asiassa näin se on ajatuskin, että näitä integroitaisiin yhteen ja ne kehittyy nämä kehikot. Eli ihan tosi paljon samaa mieltä, mitä te olette lähtenyt työstämään. Mutta mä luulen, että tämä on semmoinen, mikä pitää jumpata niin kuin isommalla porukalla miettii, että nämä isot termit tulee oikein, että kaikki on samaa mieltä ja ymmärtää ne termit samalla tavalla. Ja samoin sitten se palvelutaso, mitä siellä sisällä on, että kaikki me ymmärretään, että tämä on tämmöinen palvelu ja näin. Ja sitä jonkun verran jumppaamaan. Niin ja sitten just tässä on nyt esimerkiksi, niin kuin mä sulle äsken sanoin, tuolla perusopetuksessa on vaikka just se ala- ja yläaste. Mutta sitten meillä on tosi suuri kuluerä on kotikuntakorvaukset, eli kun oppilaat käy muilla paikkakunnilla koulussa, niin onko se sitten niin kuin oma palvelu? Vai vyörytetäänkö se kustannus sitten sinne, vaikka sinne, jos se lapsi nyt on ala-asteikäinen, niin se on sitten sitä kustannusta. Oliko se toisen kunnan? Niin kun... Eli tavallaan jos nyt Oulusta lähtee, minä lähden kouluun tuonne johonkin muualle, niin sitten me maksetaan tavallaan siitä. Joo, eli se kohdistuu aina sen maakunnan asukkaaseen. Se on peruspalvelupaketti ideologia, eli vaikka tämän maakunnan asukas käy nyt hakemassa, puolet käy Helsingistä saamassa koulutuksensa, mutta tämä maakunta joutuu maksamaan sen koulutuksen. Niin silloin se raportoidaan tästä maakunnasta. Niin tietysti. Se on sen tuotantoyksikön, ne tulot menot juttu, niin se on sen tuotantoyksikön raportoinnissa ne tavallaan, jos tulee toiminnasta tuloja, ulkopuolta tuloja ja näin, mutta sen asukkaan kunnasta raportoidaan, kuka sen maksaa. Mutta pitääkö mun pystyä jakamaan sitten se esimerkiksi se kotikuntakorvaus, vaikka että mulla on 1000 oppilasta ja mä jaan se sitten sille, että ala-asteikäisiä, niistä on nyt 300 ja 700 on sitten yläasteikäisiä sen perusteella sitten ne kustannukset. Siellä täytyy tehdä tietynlaisia jakokulmia. Ja tässä toimii, joku kanssa puhuttiin siitä, että täytyy tehdä malli, mikä on vähiten väärä. Eli me ei varmasti saada semmoista täysin eksaktia monesti näistä, kun puhutaan taas siitä lentokorkeudesta, että kokonaismääristä ja kustannuksista puhutaan. Niin sitten, mä luulen, että me palataan tähän detaljiasiaan myöhemmin, mutta tämä on juuri sitä, te olette päässeet täysin asian ytimeen siinä, että mitä se jumppaaminen sitten tässä on tässä työssä sitten, kun mietitään sitä. Ja tätä täytyy tehdä isommalla porukalla ja tämä on sitten se, että mä tiedän, kontrollerit on kaikkein parhaimpia tässä asiassa, koska ne on sisällä siellä budjetissa ja se on niin tarkkaa, että sitä ei ole sinne päin, vaan sitä on oltava oikein ja tarkkaa. Niin mä luulen, että te olette oikein valinnan tehnyt siihen, kun sitä tekee. Kysyn yhtä pallukkaa toinen aste, lukio, ammattikoulu, että ne ei jäisi niin kuin tähän sote- ja perusopetuksen väliin harmaksi alueeksi, että mihinkäs ne tulisi? Hyvä, kun sanoit, kun mä olin äsken sen nimittäin lisäämässä, ja me itsekin huomattiin se just tällä viikolla, että missä se ammatti, oppilaitokset sitten on, kun eihän me niistä saa itse tietoa, vaan se pitää tulla sitten jostakin muualta. Joo, ja se pitää olla mukana. Markku. Joo, siis Rimpelän Markku on aina unohtanut tuon nimen sanoa tuonne verkkoon, mutta eikö tässä nyt pidä siis lähteä siitä liikenteeseen, että mitkä on kunnan kustannukset? Kyllä. Niin silloin ei tarvitse huolehtia siitä, että käykö se jossain muualla sitä koulua. Jos kunta sen maksaa ja sitten minkä iästä riippuu se, että meneekö se yläkouluun vai alakoulun kustannuksiin vai toisen asteen kustannuksiin. Että eihän tämmöisiä niin kuin tässä kohtaa, näin yksityiskohtaisia tarvitse puuttua. Sitten jos halutaan mennä niin kuin johonkin, että otetaan mukaan tulevaisuudessa sitten se, että mukaan, että vaikka tulonsiirtoja tai sitten otetaan yksityisten satsaamiin, niin se on poimintaa sitten se, että kuinka paljon joku yksityiset tahot satsaa siihen. Ja sama varhaiskasvatuksessa, niin kunta maksaa joko yksityisen hoidon tuella tai palvelusetelillä tai omana tuotantona sitä palvelua ja se on kunnan kustannuksia. Juuri näin. Juurikin näin. No niin. Tästä semmoinen huomio vielä, kun puuttuu terveyttä, hyvinvointia edistävästä toiminnasta. Tämä on nyt kunnan kustannukset. Niin täytyy vielä miettiä sitä, miten sitten se kolmas sektori ja kirkko ja näin, ja miten se paketoidaan ja saadaan läpinäkyviksi, koska nyt
me saadaan tämä kertoa jotain, mutta kun tässä oli niitä alueellisia eroja, miten kirkko jollain alueella panostaa hirveän paljon sitten sinne niin kuin terveyteen, silloin se pienentää tietenkin kunnan vastuuta niistä kustannuksista näin, että se olisi oikeudenmukainen sitten alueesta toiseen. Mutta se on semmoinen detaljiasia, mikä täytyy, iso asia kyllä, mutta tota täytyy miettiä, että miten se... Kyllä, juuri näin. Se Marjakaisi, sitä just tuota kolmatta sektoria mietin, että kyllähän te Oulussakin myönnätte varmaan järjestöille avustuksia kuitenkin. Joo. Nuorisopuolelta ainakin aika paljon, että kyllähän sieltä osa tulee sitten mukaan sen avustusmenon kautta, tai tuleeko se tähän, että tietenkin seurakunta on sitten oma rahoitteinen, että se ei tule muuta kuin tavallaan sillä, että lähinnähän se sen sitten tietää, että se kohdistuu monesti sinne nuorisotyöhön. Että jossain alueella, jos on kunnan nuorisotyötä tosi vähän, niin siellä voi ollakin sitten sitä seurakunnan nuorisotyötä tosi paljon, että ne menee vähän niin kuin tavallaan ristiin. Joo, ja itse asiassa mä nyt rupesin just miettimään, että meillä niin kuin hyvinvointipalvelut, jos en nyt väärin muista, niin heillä niin kuin menee sillä tavalla, että on palvelujen ostot on niin kuin sitten oma niin kuin tämmöinen pallura vielä, ja sitten myös sitten nämä avustukset, eli siinä tavallaan tulee just se, jos en nyt väärin muista. Järjestöavustukset. Niin. Pitäisi olla täällä erikseen, koska sieltä pystyy suoraan sen määrittelemään, mikä se järjestö on. Niin, mulla on vähän semmoinen muistikuva, että se sillä tavalla voisi mennä. Eli niin. Täällä oli vielä kysymys oikeastaan tähän, eli Niina Halmi ja THL, niin että kun kuitenkin terveyden ja hyvinvoinnin edistäminen on nyt sitten kuntaan jäävä palvelu, ja miten tavallaan sitten huomioidaan se niin kun lapsen huomiointi siihen aikuisten palveluissa, eli kuitenkin niin kun aikuisille osoitettua paljon sitä niin kun hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen työtä, mikä jää kustannuksiin, miten se näkyy tässä palvelupaketoinnissa ja vastaavasti niin kun teidän esimerkiksi sitten budjetoinnissa ja näiden niin kun kustannusten kokonaisseurannassa? Että mä ymmärrän oikein kysymystä, eli tavallaan kun monesti se kohdistuu siihen vanhempaan, ne toimet ja se kustannus tavallaan menee sen vanhemman mukaan, ja tää on semmoinen iso haaste, sen puhuttiin just perheyksikön määrittelystä, että miten se saadaan ulos, ja se on semmoinen ehdottomasti jatkoselvityksen aihe nytten, kun mietitään tätä, että miten me sitä tietoa tuotetaan sieltä, niin jollain tavalla sen perheyksikön määrittelyyn kautta sitä on pakko lähestyä todennäköisemmin, koska sitten kun meillä on toivottavasti tietovarannot, jossa me voidaan määritellä, että tämä on nyt perheneuvolapalvelu tai jotain semmoista, mikä kohdistuu sille vanhemmalle, niin me saadaan, se, että kun se on tuossa palveluyksikössä tehtyä toimintaa, niin se kohdistuu aina perheeseen. Ja tavallaan sitä kautta saadaan niin kuin mutkan kautta laskettua se sieltä ulos sitten. Ja kun meillä on määritelty ne yhdenmukaisesti, että tämmöinen palvelu nyt sitten on, niin tiedetään siellä sisällöstä, että tämä kohdistuu perheeseen, vaikka se kohdistuu sen aikuisen sotulla tavallaan se näin. Sitä on puhuttu, mutta tämä ei ole missään nimessä helppo asia. Ja ennen kuin meillä on se perussaplon niin, että ok, tämä pyörii ja toimii, niin sen jälkeen lähdetään tuohon, mutta tosi tärkeitä kommentteja kyllä. Niin, ja sitähän ei tuota ongelmaa ehkä niin kuin sivistys- ja kulttuuripalveluissa välttämättä niin olekaan, että meillä on enemmän niin kuin henkilökohtaisia ne palvelut, mutta siitä tulikin itselle mieleen taas sitten se, että jos me niin kuin kohdistetaan euroja vaikka aikuisten liikuntaan, niin totta kai se voi hyvinvointina tavallaan sitten myös olla niille lapsillekin sitten siinä samassa perheessä, että jos aikuiset liikkuu enemmän, mutta miten me sitä voidaan mitata, se on vaikea. Joo, kiitoksia. Tämähän oli tämmöistä yhteiskehittelyä jo, että Oulunkin. Meidät hyvillä eväillä sinne Ouluun takaisin. Joo, ehdottomasti. No niin. Jos nyt joku vielä kommentti on tähän lyhyesti, niin voidaan ottaa. Mutta muuten mä uskon, että me annetaan Karitalle aplodit nyt sitten ja voidaan toivottavasti mä selvisin tästä hyvin, kun mä oon tosiaan kuukauden ollut tässä ja sivistys- ja kulttuuripalveluiden työntekijänä vuoden, niin on vielä vähän niin kuin hakussa tuo toimintakin, mutta yritin parhaan. Kiitos. Erinomaista. No niin, siirrytäänkö me Tampereen tarinaan? Joo, miten tämä Tampereen tarina nyt, jos
miten se suhtautuu? Mä kuultu tässä aika intensiivinen rupeama tästä Oulun jutusta, niin mistä teillä liittyy? Joo, kiitos. Eli Maria Päivänen ja nykyisin palvelulinjan päällikkö, eli lasten, nuorten, perheiden palvelulinjan päällikkö Tampereen kaupungilta. Ja tämä on helppo kuunnella Oulua, koska meillä on ollut aikaisemmassa tilaajatuottajamallin mallissa ja sen viimeisinä vuosina ihan täsmälleen samanlainen ajattelutapa näistä värivaloista. Eli mulle ei tarvinnut selittää, kun sanotaan, että niin nämä värit, niin heti tiesi, että mistä puhutaan, koska tämä sama ajattelutapa oli meillä vuonna 2014, kun me tilaajatuottajamallissa niin kuin lasten ja nuorten palvelut jaettiin tarvetasoisesti näihin vihreä, keltainen, punainen palveluluokkiin ja sitten katsottiin meidän palvelusopimuksista, että mitkä palvelut niin kuin liittyy sitten mihinkäkin tarvetasoon. Eli tehtiin sitä työtä siihen aikaan ja sitten kokeiltiin myös sitten semmoista raportointimallia, että miltä se sitten näyttäisi kokonaisuudessaan. Se työ jäi kyllä ikävä kyllä kesken, että monestakin syystä niin kuin sitä taustalla on nyt tehty, mutta se ei ole niin kuin elävää elämää niinkään paljon kuin Oulussa nyt, että silleen tavallaan vähän kateellisena kuuntelin, että se on tuossa mennyt eteenpäin ja sivistyspalvelutkin siinä vahvasti mukana ja se on tosi, tosi hieno homma, mutta että tosiaan tämä käsitteillä, tässä on niin kuin hirvittävän hyvät mahdollisuudet ja se on ollut aika, silloin aikanaankin kun sitä tehtiin, niin se oli aika helppo ymmärtää, että mitä siellä tehdään, että me haluttiin sitä, mikä meidän strategiassa ja monissa muissakin varmaan kunnissa ja kaupungissa on strategiana, että tämmöinen rakenneuudistus, että sieltä vahvoista ja kallista palveluista varhaisempaan tukemiseen, niin yritettiin tätäkin kautta saada sitä näkyviin. Ja sitten vielä niin, että se olisi sitten niin kuin politiikan tasolla sellainen niin kuin oikean tasoinen keskustelu, niin sillä tasolla puhua niistä asioista sen sijaan, että puhutaan niistä yksittäisistä keisseistä. Joskus nekin tietysti on avartavia, mutta että saataisiin sitten lautakuntatyöskentelykeskustelu se tietylle tasolle, mutta sekin oli niin kuin semmoinen ehkä tavoitetaso, joka ei ole nyt ihan toteutunut. Meillä tosiaan toimintamalli uudistuu ja nyt ollaan purettu tiltumalli ja ollaan niin kuin tavallaan sitten perinteisessä mallissa, jossa on sote-palvelut ja sivistyspalvelut nyt erikseen sitten organisoitukin. Ja sitten tavallaan sellaista lasten ja nuorten palveluiden koordinoivaa tahoa ei nyt enää ole, kun ei ole tilaajaryhmää. Niin, tämä lasten ja nuorten palvelun tilaaja, niin siinä mielessä nyt on vähän sillä ehkä hakusessa, mutta tämä on ihan uusi mahdollisuus taas tämä tuoda nyt yhteen tähän tulevaan. Että nämä, mitä on Oulussa, Tampereella tehty suhteessa palvelupaketteihin, suhteessa sitten tähän LAPE-muutokseen, niin tässähän on ihan niin kuin semmoisia käsitteitä, jotka pystyisi nyt yhdistämään kyllä, jolloin sitten niin kuin päästäisiin siihen, että se vaikuttavuus tulisi näiden tämän värivaloja tai niin kuin tavallaan tarvetasoisestikin katsottuna näitä palvelukokonaisuuksia, niihin euroja ja muita, niin siinä olisi hyvä mahdollisuus. Joo, tämä kuulostaa aika hyvältä. Eli teille nyt puuttuu tämä koordinoiva taso, eli nyt tästä sitä lähdetään rakentamaan. Eli te olette oppinut tässä liikennevalorulianssissa aikaisemmin aika paljon. Nyt, jos mä oikein ymmärsin, niin tässä on mahdollisuus synnyttää nyt uuden tyyppisiä kokonaisuuksia tämän niin kuin kokemuksen kautta. Miten niin, kyllä. Siis suhteessa nyt tähän uuteen ja tulevaan, että ei Tampere enää tietysti tavallaan ehkä puuhaa sitä itsekseen, vaan nyt täytyy katsoa sitä maakunnan, jos ajatellaan, ja sitten taas toisaalta kuntien suhteen niin, että ne sivistys- ja varhaiskasvatuksen palvelutkin sieltä sitten nousee siihen samaan kuvaan, että nyt tietysti ne neuvottelut, että kannatan ehdottomasti sitä, mitä tässä jo piirrettiin, että toi keskustelu, niin toi on niin kuin ihan jo lähellä, että olisi mahdollista värittää nyt, vaan täytyisi tietysti esimerkiksi Pirkanmaalla jakaa sitä ajatusta myös muihin kuntiin ja sivistyspalveluihin, varhaiskasvatuksen palveluihin, että enää vaan se tekeminen puuttuu, että niin kuin hyvä niin kuin aie jo on. Eli niin sanotusti tahtotila on. No ainakin tuntuu siltä, että tässä on ja mitä nyt tuossa Hämeenlinnan kanssa äsken keskustelimme, että nyt vaan toimeksi tämä, niin nyt aletaan ymmärtää, että mikä idea tässä voisi olla esimerkiksi palvelupaketeissa. No mitä sä ajattelet siitä, että minkälainen prosessi teillä on nyt edessä? Eli mikä on next step ja miten tämä nyt menisi sitten? Jos niin. Ei nyt ihan vielä tulevaisuutta kaukaa muistele, mutta idea kuitenkin se, että jos nyt tässä on semmoinen ilmeisesti joidenkin vuosien prosessi, niin minkä tyyppinen se olisi? Koska teillä nyt on aika vahva kokemus jo tämän suuntaisesta ja haasteessa toimimisesta, ja ette lähde tyhjän päältä liikkeelle.
Niin, varmaan tässä nyt se uusi tehtävä on sitten tosiaan skaalata se näihin tähän nykyiseen muutoksen suuntaan ja katsoa se sinne Pirkanmaan tasolle, ja olikin oikein hyvä, että tämä tavallaan tuli näin selkeästi nyt taas mieleen, että ei tämä unohtunut, mitä ollaan tehty, että kyllä se ehkä vähän pikkasen on unohtunut, kun se on ollut semmoinen Tampereen kaupungin viritelmä aikanaan, mutta nyt meidän omassa sote-valmistelussa tästä ei ole puhuttu, mutta nyt tietysti hyvä, jos tämä tulee, toisaalta myös sitä valtakunnallista tahtotilaa siihen, että vaikka niihin palvelupaketteihin tämän laittaa, ja otan itse ainakin tuolla puheeksi, koska Pirkanmaahan on yksi kunta, tai maakunta siis, joka näitä palvelupaketteja nyt sitten testaa, ja tehtävänä onkin juuri katsoa ne lasten ja nuorten perheiden palvelupaketin. Ne palvelut nyt tehdään, joku Exceli tuossa tänään just kilahti tuohon sähköpostiin, että pitää tarkistella niitä vastaavuuksia, että mitä sinne katsotaan. Ja varmaan muissa kunnissa tehdään, niin jollain foorumilla täytyy nyt sitten nostaa tämä keskustelu ja näkökulma esille. Mutta ja tähän tietysti toivoo, että tämä tulee sitä niinku syötettä myös niinku valtakunnan muutoksessa, koska me koko ajan missä tahansa valmistelussa eletään toisaalta sen paikallistason ja toisaalta valtakunnallisen tason ja siinä välimaastossa, että mikä on se suunta, ja yritetään tehdä sen, että tehdään sitten samaan suuntaan, niin se on varmaan se seuraava, että omalta osaltaan ja tuolla maakuntaan vie sitä viestiä, toivottavasti muutkin täältä omiin maakuntiinsa, ja sitten toivon, että nyt te, jotka täällä valtakunnan tasolla pääsette sitä asiaa viemään eteenpäin, niin ottaisi tässä sitten, että tämä olisi myös yksi näkökulma. Sitten sä sanot, että jollain foorumeilla tämä sitten menee jotenkin eteenpäin. Onko sulla niin kuin visio siitä, että millaisia ne foorumit tulee olemaan siellä niin kuin Pirkanmaan kuntien kesken sitten? No kyllähän meillä on siis sote-valmisteluun osallistuu yli 500 pirkanmaalaista asiantuntijaa, ja meillä on erilaisia projektiryhmiä lukuisia, niin itsekin lasten ja noiden palvelujen teemaryhmän puheenjohtaja ja LAPE-työtä ohjaavassa ryhmässä, että siinä mielessä on nyt niin kuin ne on olemassa suuri. Siellä siis jo on. Pitkälti valmiina. Joo. Mikä tässä innostaa eteenpäin? Et näytä kauhean tympiintyneeltä vielä. No, yrittää aina uskoa. Tässä aamulla tapasin Pirkanmaan sote-projektimuutosjohtaja Herralan tuossa junan asemalla, ja todettiin, että kyllä tämä on vaan niin hauskaa ja mielenkiintoista. Kaikesta niin kuin epäselvyydestä huolimatta, niin onhan se muutos aina mahdollisuus, ja toisaalta on niin kuin kiva, että pääsee niin kuin myös itse tekemään ja olemaan mukana. Et sen takia se tietysti innostaakin, vaikka sitten on niitä toisenlaisiakin hetkiä. Ja varmasti. Joo, me Timon kanssa orientoiduttiin tässä eilen tähän tilaisuuteen. Mä katsoin, että me on kidottettu tähän yksi tila, mikä meitä pohdittiin. Eli me oltiin katsottu noita Puimalla muistiota, mä en ollut paikalla tietysti. Ja Timo sitten alkoi ääneen ajattelemaan, mä kirjoitin sen ylös, että se on tulkintatila. Ja itse asiassa minulla alkoi kiehtoon tämä käsite, ja nyt tämä aamupäivälläkin tuntui vielä niin kuin tärkeimmältä. Tämä nyt ihan sitä asiaa, mikä tulee tämmöisestä tavallaan arkisen kehittämisen problematiikasta. Ja sinne meidän keskustelussa sitten yteltiin, että miten me ymmärretään tämä tulkintatila, että tarve tässä. Niin tämä menee tällä, kun lähdetään ideoimaan näin vapaasti, niin mä muistin tämmöisen vanhan sosiologin jutun, joka oli todennut näin, että meillä yhteiskunnassa tällä hetkellä on hirveän monilla tasoilla niin kuin haasteena toimia kokonaisuuden kannalta, niin kuin perustella oma toimintansa kokonaisuuden kannalta, aika paljon isomman kokonaisuuden kannalta. Mutta ongelma on se, että meidän työjaolla pirstotaan meidän pieni ikkuna siihen kokonaisuuteen, eli me ei ymmärretä sitä kokonaisuutta. No tästä nyt sitten Timo ja mun johtopäätös oli se, että meidän pitäisi sitä ikkunaa saada lavemmalle, ja tästä tuli tämä Timon lanseerama käsite, tämä tulkintatila. Eli oikeastaan mitä me tässäkin nyt on vähän haettu, niin me itse kuvitellaan, että se on se innostava asia myöskin, koska sehän on niitä foorumeita, millä innostutaan löytää uuden tyyppisiä asioiden kytkentöjä. Mutta sitten tullaan se, että miten niitä rakennetaan, miten niissä toimitaan, miten opitaan itse kukin dialogisesti toimimaan niissä, miten opitaan keskeneräisiä asioita tuomaan esille keskusteltavaksi kumppanien kanssa, että se ei ole vain koordinointi, että kaikilla on valmis juttu, jotka koetetaan synkata yhteen. Mä luulen tietävänikin, että tämä on sitä arkea, mikä on oikeasti mielekästä, mutta meillä ei ole sitä kulttuuria oikein. Se, joo, mä luulen, että mä joskus eilen tarkoitin jotain sellaista, mikä oli tässä iltakoulukonseptissa. Siis jotain sen tyyppistä, että me systemaattisesti rakennetaan jotain semmoisia tiloja, joissa
jossa sitä keskustelua käydään. Ja minusta oli kiva, että sinne näytettiin kollegoille tämä dialogiakin Hämeenlinjasta. Mutta toisin sanoen, että siinä ei pelkästään ei ole, siis, että sen kohtaamisen laatuun täytyy kiinnittää huomiota. Että se lähtee niin kuin enemmänkin tästä niin kuin tulkinnasta, eikä niin kuin tulkinta edellä ja subjektiviteetti edellä, niin siitä syntyy yhteinen keskustelu, dialogi ja sitä kautta syntyy yhteinen kehittäminen ja toiminta. Niin kuin. Tavallaan tuo edelleen tämä Oulun tarina oli hyvä esimerkki tästä, että päädyttiin yhteiseen ideointiin ja kehittelyyn. Eli mä luulen, että jatkossa niin kun tämä kokonaisvaltaisuuden vaatimus ja ylisektorisuuden ja niin edelleen, ja me tiedetään nämä kaikki raja-aidat, niin niiden ylittämisen vaatimus ja mahdollisuus lisääntyy, niin meidän täytyy entistä enemmän kiinnittää huomiota tämmöisiin kohtaamisen tapoihin. Ja että me edistetään sen asian viriämistä sitä kautta ja kehittymistä. Mulle oli joskus tärkeää semmoinen havainto tuossa, kun tutkittiin tuossa Suomen niin kuin työllisyys- ja koulutusennakointijärjestelmiä. Nyt todettiin, että Suomessa on niin kuin kymmeniä, ellei satoja hyviä faktoja ja tietoa tuottavia ennakointijärjestelmiä. Mutta sitten kun me alettiin niin kuin kysymään, että miten näitä käytetään ja hyödynnetään ja onko siinä jotakin systemaattisuutta tai jotain prosessia, niin kyllä me huomattiin, että sen puoli oli vähän aliresurssoitu. Eli että ja se mä luulen, että tulee jatkossakin olemaan niin kuin vähän semmoinen haaste, että siihen täytyy löytää niin kuin omat juttunsa. No, tämä oli nyt tämmöistä omaa elaborointia, mutta että onko miten se Tampereen näkökulmasta? Enemmänkin saisi olla. Niin tässä tulee just mieleen, että silläkin vauhdilla, mitä nyt vaikka sitä paikallista tai sitä maakunnallista valmistelua nyt tehdään, niin tämän tyyppiselle keskustelulle ei välttämättä ehkä ole niin tilaa, kun ollaan sitten niin. Siitä, että mitä me arvataan, että mikä on nykyinen fakta jostain asiasta, että mihinkä suuntaan meidän pitää nyt tätä muutosta viedä. Niin. Että niin. Ainakin tuntuu, että on kovasti haasteita, mutta että jotenkin tämä dialogi kyllä on aina, dialogisuus on aina viehättänyt ja tämmöinen tapa niin kuin työskennellä ja sitten jotenkin sillä tavalla, että nyt aletaan päästä varmaan näissä valmisteluissa ehkä sellaisiin kipukohtiin, että meillä on varmaan tähän asti ollut ihan helppoa niin kuin kuvata vaikka nykyistä palvelujärjestelmää ja huomata jotain ehkä palveluaukkoja ja toisaalta hyviä käytäntöjä. Näitä kaikki on tehty hyvässä yhteistyössä niin kuin niiden toimijoiden kanssa, jos ajatellaan, ketä kaikki vaikka sote-uudistukseen niin kuin liittyy, mutta nyt aletaan tulla siihen, että mitä se integraatio niin kuin todellisuudessa sitten tarkoittaa, että miten, nyt päästään niihin kipukohtiin eri professioiden välisestä, niin kuin, niistä, niin kuin, että luovutetaanko raja-aitoja vai ei, ja missä kohtaan sitten tehdään sitä yhdistymistä, ja siinä sitten niin kuin tämmöiset dialogiset menetelmät olisi kyllä hyvä käyttää sen sijaan, että lähdetään niin kuin puolustamaan sitä omaa näkökulmaa, vaan yritetään niin kuin parastaa siitä, että kyllä niin kuin jotenkin tuohon voisi toivoa. Itse ainakin nyt on huomannut tuossa meidän valmistelussa ollaan siinä kohdassa, että tähän asti on ollut tavallaan vielä helppoa, mutta sitten jos me todellisuudessa mietitään, että mitä erikoissairaanhoito, mitä perusterveydenhuolto, mitä psykiatria, mitä lastensuojelu ja mitä se sitten uusi olisi tulevaisuudessa, kun nämä tekisivät enellä toisella tavalla yhdessä, niin nyt sitten niin kuin alkaa ne mielenkiintoiset keskustelut. Mun tuli mieleen tämmöisestä dialogin yhdestä tärkeästä haasteesta, jos mäkin kysyt, mikä sua tässä innostaa tässä jutussa, niin se on hirveän tärkeä taso tässä dialogissa, koska käytännössä kun on, meillä sanotaan hienosti, että asiat ei riitele, mutta ihmiset ei. Mutta ei se nyt ihan niinkään, että jos ollaan intohimoisesti asiassa, niin se on vaikea toivottavasti riitellä ihan kokonaisena siinä. Mutta se, että tällaisiin dialogiin liittyy myöskin se, että tässä on niin radikaaleja muutoksia näihin rakenteisiin. Kysymys siitä, että saadaanko niin hyvä luottamus, että uskalletaan vaikka kysyä, että pelkäätkö sä, miten sulle käy tässä muutoksessa? Menetätkö sä virkapaikkassa, asemassa, arvostuksessa? Ollaanko me kaikki turvassa? Sekin, että jos voisi sanoa, että kukaan ei tule työttömäksi, uskalletaan ihan rohkeasti tehdä vaikka omaa tehtävää uusiksi.
Mutta nämä on sellaisia, mitä ei ole sopivaa ikään kuin puhua, vaikka kaikkiahan meitä huolettaa, millä me asuntovelkamme huolitaan ja niin edelleen. Eli tulisi sellainen niin kuin aito kumppanuus, että me tällä jengillä niin uskalletaan kokonaisena aidosti tehdä, uskalletaan jopa sanoa, että tämä on varmaan tärkeä juttu, mutta minua ei paskaakaan nämä palvelupaketit kiinnostaa henkilökohtaisesti. Ei, siis että, ja sitten voi sanoa, että okei, kun minua ei kiinnosta, niin mä ymmärrän, että ymmärrät, että mun panokseni voi olla, kannattaa suunnata vähän muualle, että mä edistän tätä jollakin muulla tavalla. Joo. Että ne on ihmisiä, jotka sitä kuitenkin tekee tätä dialogia. Niin, oli hyvä. Marja-Kaisa, haluaisin palata siihen elämänkaariin asiaan, mistä aloitettiin ja mihinkä liittyi nämä valotkin ja se, mitä Oulussa oli ja Tampereella kehitetty ja mistä jouduitte sitten tavallaan sen niin kuin luopumaan tai tässä maakuntatehtävien jaossa. Niin mitenkä sinä näet Pirkanmaalla ja tamperelaisena, tai tamperelaisena Pirkanmaalla, että voisiko sinne Pirkanmaan maakuntaan jotenkin sisään ajaa sitä elämänkaariajattelua, että se lähtisi sieltä niin kuin hyödyntämään niitä hyviä kokemuksia, mitä siitä on saatu, että olisiko se mahdollista. Että kuitenkinhan siinä soten sisälläkin on asioita, niin kuin sä äsken luettelit niitä erikoissairaanhoitoa ja lastensuojelua ja muuta, että voisiko niitä laittaakin elämänkaarijohtamisen näkökulmasta uusiksi? Niin, kyllähän sitä voi ajatella ihan oikeasti tietysti luonnollisesti aika helposti, kun aikaisemmin 3 vuotta toimin lasten ja nuorten palvelun tilaajapäällikkönä ja katselin niitä palvelukokonaisuuksia sieltä varhaiskasvatuksesta sinne lastensuojeluun ja kaikki terveyspalvelut siinä välissä tai miten päin se nyt haluaa ajatella nämä prosessit, niin, että se voisi olla ainakin järjestäjän työkaluja, miksei myös tuotannossa, että jos Lapessahan nyt ajatellaan, että ne palvelut on kokonaisuus, niin olisihan se nyt todella hyvä, että myös järjestäjä näkee sen, niin kuin tässä nyt on lastenoten palvelupaketti, että kyllähän silloin varmaan sitä täytyy niin kuin katsoa jotenkin siellä järjestämispäässä Pirkanmaankin organisaatiossa tulevaisuudessa sitten kokonaisuutena, että siinä mielessä tämä palvelupaketti idea on hyvä, että siinä on niin kuin tämä kokonaisuus ainakin niin kuin yhtenä, että sekin oli sille itselle, kun nämä asiat on ollut tärkeitä, niin sille aika selkeästikin voisi olla näin, että sitä joudutaankin pakostikin vähän kattoon yhteen, että olisi niin kuin tavallaan niin kuin kaupungin vanhassa tiltumallissa, että oli se tilaajaryhmä, joka sitten katsoi niitä kokonaisuuksia. Ja sitten ehkä se taho, joka neuvottelee, että sitten on siitäkin sovittava, mikä on tämä iso huoli, että kuka tekee sen neuvottelun niiden 23 kunnan kanssa, tai että miten se sitten se yhteys sinne kunnan palveluihin säilyy kunkin kunnan kohdalla suhteessa siihen soteen, että se on iso tehtävä käydä ne neuvottelut, ja voi olla hyvin erilaisia neuvotteluja kuin hyvin erilaisia kuntia. Joo, Rimpelä Markku. Nämä 2 tapausta, Oulu ja Tampere, kyllä avaa nyt valtavan hyvin sitä tarvetta sille, että jos me ajatellaan, että meillä on maakunta ja sanoit, että just Pirkanmaalla 23 kuntaa ja se, että löytyy niin kuin se yhteinen käsitys ja se tieto siitä, että paljonko niin kuin kunnan lapset vaikka 0-18 ikävuoteen asti nyt sitten maksaa, kun ne kunnassa kuitenkin ovat. Niin kyllä siinä pitäisi olla se yhteinen järjestelmä, jolla niin kuin tarkkaillaan sitä, katsotaan sitä kustannusten ja vaikuttavuuden kehittämistä. Että eihän me päästä ikänä niin kuin yhdessä mihinkään semmoiseen tulokseen, millä me saataisiin niitä palveluja kohdennettua oikealla tavalla, jos meillä ei ole sitä yhteistä käsitystä. Ja sen takia tämmöinen niin kuin lapsilähtöinen budjetointiajattelu kyllä puoltaa ehdottomasti paikkaansa. Ja niin, että meillä olisi tässä nyt 1,5 vuotta aikaa, jos sote tulee siinä ajassa, kun nyt on suunniteltu, ja niinhän me nyt valmistaudutaan siihen, niin 1,5 vuotta aikaa rakentaa niin kuin tämmöisiä. Että me saataisiin edes yhteen maakuntaan sellainen, että siellä olisi niin kuin vertailukelpoiset laskentaperusteet kustannuksiin, ja niihin sitten ne asetetut tavoitteet ja niille mittarit ja se vaikuttavuus pystyttäisiin seuraamaan. Ja niin kuin tässä Oulun mallissa nyt kävi ilmi, että siis meillä olisi tämä lasten ja nuorten budjetoinnin tai tämä lapsibudjetoinnin tarkastelun näkökulma. Et ihan sama sitten millain kunnassa budjetoidaan sitä muuta ja tarkastellaan, mutta että kaikilla olisi tämä näkökulma samalla tavalla. Tuolla olisi vielä, annan Kanta-Hämeeseen.
Joo, kiitos. Pekuri Jari Kantahämeestä siis. Niin tuossa justiin supatettiin Marian kanssa, että eikö me voitaisiin ikään kuin luoda tässä semmoinen yhteinen, mä en tiedä minkä sopimus tässä voidaan rakentaa, mutta että nämä värit pitäisi siis saada näihin palvelupaketteihin, koska sehän nyt kuulostaa yksinkertaisesti mun mielestä niin kuin järkevältä. Että sitä ollaan nyt niin kuin jumpattu Tampereella ja Oulussa erityisesti, ja siitä on niin kuin, ehkä Hämeenlinnassa seurattiin vähän sillä kateellisena Markun kanssa sitä, että ne on ollut noin hyvä systeemi ja se niin kuin vielä vaikuttaa niin kuin toimivan. Niin mä niin kuin näkisin, että jos mä vaikka lähtisin agenttina Kanta-Hämeessä esittämään palvelupaketteja sillä tavalla, että tässä on tämä värikooditus mukana, niin mä voisin veikata, että se menisi läpi siellä, ei nyt ehkä hurraa huudolla, mutta varmaankin sillä, että se koettaisiin niin kuin oikeanlaisena työkaluna, joka helpottaisi sitä kokonaisuuden läpivientiä. Niin, tähän voisi jatkaa vielä, että jos Pirkanmaan agentti nyt kuuntelee siellä edelleen, niin meillä kanssa samaa suuntaan. Odottaa ensin minuutti ennen kuin sanoo mitä, ettei ketä on jyrätty tässä. Joo. No tässä tuli konkreettinen, jos Oulu kommentoi. Mä voin luvata täältä apua, jos tarvii niihin värikoodimääritykset. Mulla oli tuossa ihan kätevä Exceli, mitä mä näytin tuossa. No niin. Joo, kiitos. Mehän aikanaan on tehty myös nämä värikoodit, että silloin Tiltumallin aikana niin jokainen palvelutuote, mitä oli määritelty, niin oli myös sinne toiminnanohjausjärjestelmään niin kuin täkätty sit sen väriseksi, että pystyttiin niitä periaatteessa saamaan ne kustannukset, mutta niin kuin sanottu, että se jäi sitten niin kuin tavallaan sit siihen vaiheeseen, että sitä ei sit kehitetty eikä ole nykyisessä budjetoinnissa sillä lailla taustalla, mutta olisi kyllä kaivettavissa esiin, että se ei olisi mikään mahdoton tehtävä. Kyllähän tuotteet meillä edelleenkin elää, vaikka niillä ei niin kuin kauppaa käydä kaupungin sisällä. Joo, tässä varmaan kohta kahvitauko. Niin, se, että joo, tuli vaan mieleen, että tässä nyt näyttää ainakin, että Oulu, Pirkanmaa ja Kanta-Häme alkaa tiivistämään yhteistyötä värikoodien merkeissä. Tämä on sitä niin kuin alkuperäistä toivetta niin kuin palvelupakettiideologiaa niin kuin isille, niille sadoille ihmisille, että se lähtisi elämään ja sitten jatkokehitettäisiin jatkossa sitten, kun saataisiin käyttöön, niin näitä soveltamiskeinoja löytyy erilaisia, mitä sitä voisi täydentää, että se kehittyisi, että sitten saisi enemmän vielä irti ja se toimisi vielä paremmin. Ja tämä on se pointti, mitä niin kuin toivoisi, että se lähtee eteenpäin. Ja voin sanoa, että tämä ei ole ollut kevyimmästä päästä myyntityötä. Ja toivoisin aina, että ei ole myyntityötä tarve, vaan että tehdään työkaluja. Että tämmöinen vaihtoehto, että ei ole pakko ottaa. Tämä nyt on yksi vaihtoehto kaikkien muiden joukossa, mutta että jos se koettaisi tältä kautta, että se tämä on oikeasti hyödyllinen ja käyttökelpoinen, niin se on helpompi implementoida. Ja voitte vakuuttaa, että vastakkaisia puheenvuoroja on käytetty lukuisia ja kritiikkiä pitää antaa järjestelmään, mutta täällä on nyt kovin positiivisia kommentteja tullut monta kertaa, että jollain mallilla, yhteismallilla mentäisiin eteenpäin, ja mä oon tosi iloinen kuulla, että aika moni on sisäistänyt palvelupakettiideologia ja malli, että miten se toimii, että päästäisiin siihen implementointivaiheeseen ja oikeasti sitten päästäisiin käyttämään ja katsomaan, miten se taipuu ja miten se ei taipuu ja miten sitä voisi jatkokehittää. Että mä oon tosi onnellinen ja kiitollinen niin kuin niiden kehittäjien puolesta. Mä en ole luonut palvelupakettimallia, mä olen täällä niin kuin sanansaattajana enemmänkin ollut. Niin kiitos. Joo, tästä voisi vielä lopuksi sanoa se, että tässäkin keskustelussa tuli selvästi nämä kaksi karkeasti erilaista tasoa, joiden soisi seurustelevan koko ajan keskenään. Eli on olemassa se kesto-ongelma, että mitkä asiat liittyy toisiinsa, minkä yhteisvaikutuksesta syntyy sitä lasten ja nuorten hyvinvointia esimerkiksi. Mutta toinen taso, että jos ei tämä taso seurustele tämän Excelin tekijöiden kanssa, niin ei siitä tule mitään. Eli se, että mä oon arkisessa työssä kunnissa kokenut sen, että kun saa talousihmiset aidosti kiinnostumaan näistä hyvinvointiasioista ja miettii, mitä se heidän työssään merkitsee, niin sitten tulee aika upeita tuloksia. Eli näitä liikennevaloja todella tarvitaan, jos aiotaan ihmisille sitä hyvinvointia rakentaa. Mutta joo, käydäänkö me kahvilla välillä? Joo, niin. Joo, ole hyvä. Voitteko jatkaa 3:00? Oliko sulla vielä...